Mä rakastan säilyttää avaimia kaulassa. Ne on helppo siihen aina viskasta paikkojen välissä ja sitten tietysti ne mahtuu taskuunkin, jos tarvitaan. Ja tästä näkyy, minkälainen edellinen avainnauha on, eli on käytetty. Nyt mä korjaan sen, eli mä teen uuden. Mulla on reilusti yli metri, 120 senttiä kangasta ja 10 senttiä leveyttä ja nyt mä silitän sen. Tätä ei silittämättä tee nätisti. Sen jälkeen vaan tikataan tosta noin molemmat reunat kiinni. Voi myös käsin tehdä, jos yhden tekee, niin se riittää. Ja sitten me laitetaan sinne turvalukko ja tuonne vielä tuollainen lisätikkaus. Turvalukkoja kannattaa googlata avainnauhaan turvalukko sanalla ja löydät niitä paljonkin kauppoja, jotka myy turvalukkoja. Suosittelen, se on turvallinen. Ja tuossa vähän sitten tikkausta näyttämään, että ei se nyt niin nokinnuukaa tarvitse olla. Ja tuonne alas sitten toi toinen. Ja mulla on nyt avaimet 2 eri avainnauhassa, koska toi auton avain ei saisi painaa juuri mitään ja mä pystyn sietämään ton kankaan painon tossa noin, mutta muuten noita avaimia olisi liikaa. Eli tossa on ensimmäinen, tonne tuli ja sitten tonne on toinen, eli tosta näkee vähän sitä pituuttakin ja suosittelen, jos yhtään tuntuu, että ei jaksa miettiä, missä avaimet on.